Tilaa kanava ja jätä tykkäys tälle videolle, niin sä saat hyvää tuuri. No niin, morvaa kaikille, se Höyke täällä ja tervetuloa uuden Fortnite-videon pariin. Tässä videossa mä tuun pelaamaan vähän solo duo ja mä tuun kertomaan teille yhdestä asiasta, minkä Fortnite tai Epic Games just kertoo, joka saattaa oikeasti pilata tämän pelin tietyt emotet ihan lopullisesti. Muistakaa käydä laittamassa toi koodi, mikä tossa mun naaman tai facecamin alla näkyy, eli koodi HOGESHOPPIIN. Mä tuun kertomaan teille siitä, minkä takia esimerkiksi Take the L-emote, eli tosiaan tämä emote, ja monet muut emotet tulee olemaan hyödyttömiä ja täysin arvottomia emoteita huomisesta lähtien. Mutta jos te haluatte tietää sen syyn, niin kattokaa video eteenpäin. Ja tosiaan mä yritän saada tämän videon julkaistua tänään, eli tosiaan tänään on 23. päivä, joo, 23. päivä tiistaina mä yritän saada tämän julkaistua, koska tosiaan toi päivitys tulee huomenna ja itse asiassa sen downtime tai toi, että servut menee kiinni, niin se alkaa jo tänään, kello 11 aikoihin, kello on nyt 8. Ja jos te ette ole vielä tsekannut tota mun viime videoa, niin käykää ihmeessä tsekkaamassa se, koska toi bottilobby-juttu toimii edelleenkin. Mä en ole ihan varma, että onks nää nyt bottilobby vai ei, koska mä tosiaan menin tolla mun toisella käyttäjällä tähän, tai niinku liityin tähän partyyn sillä, mutta mä en muista, että laitoinko mä sillä sitä liideriä vai en, mut kumminkin. Eli se, mitä Epic Games on siis nyt tehnyt tässä pelissä, on se, että ne on päättänyt laittaa asetuksen tai tehdä asetuksen tähän peliin, minkä avulla sä voit estää emoteet, jotka on niinku semmosia toxic emoteita tai semmosia niinku, joita pelaajat käyttää vähän niinku ollakseen ilkeä toiselle pelaajille. Ja joo, mä tiedän, se kuulostaa tyhmältä. Mun mielestä se on tyhmää, koska niinku noi on kirjaimellisesti vaan emoteja. Kenenkään ei pitäisi suuttua emoteista. Emotet on osa tätä peliä. Jos joku pelaaja suuttuu siitä, että sille tehdään take the L, niin henkilökohtaisesti mä oon sitä mieltä, että se on sen pelaajan vika, eikä sen emoten vika, koska noi on semmosia asioita, minkä ei pitäisi niinku ns antaa mennä ihon alle. Eli niinku, jos joku käyttää emotea, joka niinku triggeroi pelaajia, niin sille on tietty syy, minkä takia se sitä käyttää. Ja se on just se, että niinku se menee monilla tunteisiin, vaikka sen ehkä pitäisi mennä. Ja siis tää tulee toimimaan siis silleen, että tai mun tietääkseni toi ei ole aktiivinen niinku kaikilla automaattisesti, vaan tuolta Fortnite-asetuksista voiton laittaa huomisesta eteenpäin päälle. Ja tarkka lista on tosiaan 4 eri emotea, eli Laugh It Up, eli tosiaan tää Donkey Laugh tai tää nauru, mitä moni käyttää, ja totta kai Take täällä tää Toxic Combo niin sanotusti. Ja sit on Whipcrack emote ja Make It Plantain emote, eli tommonen mikä niinku, no mä laitan teille klipin pyörit tosta Make It Plantain emotesta, eli se on tällainen. Elikkä lyhykäisyydessään huomisesta alkaen noi 4 emotea on semmosia, mitä pystyy pelaajat niinku estämään näkymästä. Eli jos te ette halua nähdä pelaajia, jotka tekee teille take the L:ää, niin te voitte vähän niinku piilottaa noi emoteet. Ja rehellisesti mä oon vaan oikeasti sitä mieltä, että mun mielestä on ihan täysin turha lisäys. Eli niinku, tai pelaajille ei pitäisi mennä tunteisiin emoteet. Mä tiedän, että niinku mulkit tulee kommentti, että mä teen niinku take the L:ää ja sitä. Ja ainoa syy, minkä takia mä teen noita emoteita, on se, että mun mielestä on huvittava. Että ihmisille menee tunteisiin, kun ne on oikeasti vaan emoteja. Niin kuin ihmisten ei pitäisi ottaa tunteisiin noista. Ja mä hyväksyn sen faktaa, että jotkut tekee myös mulle Hui vitsi, tää on ihan crazy se. Okei, no toi on ainakin botti. Mitä vitsiä tää äijä tekee? Mut joo, tuolla oli nokis toi yks äijä. Oliks täällä, sanot täällä oli airbending? Ei, mikä vitsin airbending? Mä haluan airbendingin. Ja mitä toi? Halo Zeus, mitä sä teet, broidi? Täällä oli jossain se äijä nokissa, missä se friendi on? Halo broidille. Miks sä mua ammut, Zeus? Come on. Äijä ihan hiilenä. Mä oon vaan täällä auttamassa Zeus sua. Mä tapoin sen, tai nukkasin sen yhden pelaajan, joka sua ampu. No joo, selvä. Kertokaa muuten kommenteissa, mitä mieltä te ootte siitä, että mikä on teidän mielestä paras ja mikä on teidän mielestä ehkä huonoin toi myyttinen tai toi medaljonkin. Mun mielestä, jos pitäis miettiä tälleen niinkun top-listaa näistä niinkun medaljongeista näistä, niin mä sanoisin, että toi Zeuksen medaljonki ei ole niin hyödyllinen, mutta sen sijaan se Zeuksen DMR, se on ihan sikahyvä. Jos sillä osuu päähän kerran kaksi, niin se on niinku full shieldit ja full HP niinku siinä suoraan pois. Mut tosiaan toi aika monen mielestä toi Zeuksen medaljonki itsessään ei oo niinku sitä parhaimmista, mut kyllä mä tänne yleensä, jos mä tänne droppaan, niin kyllä mä tänne aina käyn hakemassa kumminkin, että niinku on tääkin parempi kuin ei mitään. Ja toi movement speed, minkä tosta saa, niin toi on ihan hyödyllinen. Tälle jos mun pitää päästä heittää, niin mä oletan, että moni teistä sanoo, että se Hadeksen tai Cerberuksen medaljonki, niin että ne on niinku parhaita, mutta kertokaa ihmeessä kommenteissa, jos te ootte eri mieltä. Mikä tässä oli? Oliks tää
Okei, no niin, Airbending, naps siitä, niin. Mä niin oikeasti ikävöin niitä wingeja, siis ne tulee takas toukokuun 3. päivä, eli niinku tässä joku viikko about siihen, mutta mä oikeasti siis toivoisin, että tulisi takas aikaisemmin, koska niinku pelkästään meillä ei ole mitään muuta tällä hetkellä tässä niinku movementtia kuin tää tota. Okei, no he ajat oli kyllä ihan kujalla, niin meillä ei ole mitään muuta movementtia tällä hetkellä kuin tää airbending, ja ehkä tietyllä tapaa tää airbending on jopa parempi kuin wingit, mutta silti mä haluaisin, että tähän peliin tulisi ne wingit takas, kun okei, mä ymmärrän sinänsä, että wingit poistettiin, koska meillä on nyt tää toinen mobility tai liikkumisitemi, eli tää airbending, mutta minkä ihmeen takia poistettiin se Haadeksen ketju ja Zeuksen salama, niinku, anteeksi nyt vaan, mut jos tehdään seasoni, minkä niinku isoin tai yksi isoimmista asioista on se, että tässä on niinku tota näitä erilaisia antiikin niinku mytologian hahmoja, niin minkä takia ne antiikin mytologian hahmojen niinku supervoimat tai ne poistetaan kesken seasonin. Eihän siinä ole niinku mitään järkeä. Naps, toi äijätti kyllä aikamoisen hedun imeskeli tosta tolta DMRltä, mut joo. Jos sä oot kattonut video tänne asti, niin tää on sun merkki käydä tilaamassa mun uusi kanava nimeltä Dansku. Tää Dansku-kanavan linkki löytyy videon ekasta kommentista ja kuvauksesta, eli käy tilaamassa Dansku ja laita kello päälle. Okei, toinen nosto oli botti, koska niinku mä teille sanoin silloin yhdessä videossa, niin okei, täältä tulee. Onkohan nää tulos fightaa mun, koska mä en niinku jotenkin vaan jaksais fightaa kaht airbending aatuu täällä. Joo, sä oot varmaan tulossa. Imaseppa siitä yksi. Joo, no. Jake GMO, sä oot parempi pelaa kuin mä, mut hei joo, ei siinä. Tsemppii broideille ensi matsiin. Ja joo, hei tosiaan, jos haluatte lisää tämmösiä videoita, muistakaa laittaa tykkäys tälle videolle, kommentoikaa kommentti, mikä teidän pelinimi on. Ja muistakaa käydä laittamassa Fortnite Item Shopiin supporttikoodi HOGE, jos te haluatte lisää videoita ja haluatte päästä pelaamaan. Kertokaa mulle kommenteissa, mitä mieltä te olette tosta päivityksestä, että Epic Games päätti NS bännää tai niin kuin sensoroida noit emoteja. Ja ei siinä, seuraava video asti, joka tulee huomenna, se olisi mun eli HOGEn puolesta. Morjes! Let's go.